Naavan kanssa ja se on se toisen kaverin sen lajipäällikö, se Scotti, se istuu se kirstun päällä, se iso kirstun päällä, se ylipäällikkö siellä se erään toimistolla. Niin sen kaverin kanssa, te tiedätte sen sällin siellä, niin molempien kanssa ja koko jaoston puolelta onnittelut teille. Se on viime kerralla erän junnujoukkue on voittanut Suomen mestaruudesta tässä hallissa 2 vuotta sitten. Ja se oli nuorempi C-ikäluokka silloinkin, se oli 95 ja CG ei Suomen mestaruutta tähän seuraan tullut. Eli onneksi olkoon he kaikille, kiitos siitä, koko jaoston puolesta. Ja hei, se mikä piti vielä sanoa, sen lisäksi että teillä on hieno, taitava ryhmä, niin mikä on makeet katsoa teidän pelejä läpi kauden, niin okei saitte lempinimen voittamaton Armadakin jossain kohtaa. Siitä tuli yksi peli nuhaa, mutta sen jälkeen se on edelleen ollut Armada. Mutta joka tapauksessa niin oikeasti se, että mikä tässä on makeeta, mä oon nähnyt monesti erilaisia joukkueita, erilaisia pelaajia vuosien varrella, ja kun on valmentajana ja katsonut läheltä, niin siellä on ollut taitavia veereitä. Mutta se mikä teillä on erilaista tässä joukkueessa, mikä mä uskon, että voiton kuullaan teidän loppupeleissä, niin oikeasti teillä on hyvä joukkuehenki siellä, teillä on nöyrä, kurinalainen ja ennen kaikkea urheilullinen ryhmä. Pitäkää niistä asioista kiinni oikeasti, niin tästä tulee jatkossakin kova juttu. Hei, kundit, kiitos! Kiitos!